Siunatut Lord ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani tosi tosi väkevällä tavalla unessa. Viime yönä Herra puhui kanssani tosi voimallisesti. Matkustin maahan. Se on Intia, joka on edessämme täällä. Eilen hän näytti minulle sen mega massiivisen, ehkä massiivisin koskaan, mikä meillä on ollut kokouksen Intiassa, vieden minut seurakuntiin. Siellä on kaksikerroksinen seurakunta. Monet ihmiset istuvat yläkerrassa ja alakerrassa. Niin monia ihmisiä istui siellä. Se oli täpötäynnä. Kaikki eivät mahtuneet sisälle. Mutta sen keskustelun lisäksi oli toinen keskustelu. Ensimmäinen keskustelu oli se, kun saavuin tuohon maahan. Ja sitten pelkkä läsnäoloni, niin taivas avautui ja sade satoi. Sitten sanoin, ihmiset huusivat, julistin heille, he tiesivät. He sanoivat, Jeesuksen sade, Karmelin vuoren, sade on tullut, Jeesuksen sade, oli paljon juhlintaa, Jeesuksen sade, huusimme siinä unessa. Herra sanoi, että monissa maissa, mihin hän tuo hänen profettansa, he tulevat käskemään taivaan avautumaan ja sade tulee satamaan, kuten näemme Belemissä. Nyt menemme Intiaan. Tämä näyttää Intialta, koska Intia on edessämme täällä ja monet muut maat. Herra tulee identifioimaan hänen palvelijoitaan tässä hetkessä liittyen Messian loistelijaseen tulemukseen ja aikakauteen tämän jälkeen, joten näin tilanteen, jossa saavun, ja Intia on edessämme täällä. Se ei ole ensimmäinen kerta, kun näin tämän. Ensimmäinen kerta oli, kun näin monta kuukautta sitten, kun Herra näytti, että saavun Intiaan, ja välittömästi alkaa satamaan tihkusadetta. Taivas avautuu pelkästään läsnäolostani siellä näin uudestaan. Toisen hetken. Hän puhuu, kuinka saavun, taivas avautuu, on valtava asia, avoin taivas ei ole vitsi, tämä on tosi valtavaa, jopa se sanoma, joka on tässä, on tosi tosi vakava, se Daavidin avain, joka voi avata taivaan tai sulkea taivaan 3,5 vuodeksi. Siksi en halua sulkea taivasta täällä, jotta meillä voi olla kokous ja voimme pitää parantumiskokouksen. Odotamme, että tulee olemaan kuiva kausi, aurinkoinen kausi ja sitten pidämme menenkaan 6. Tämä oli tosi vakava keskustelu, mitä Herra puhuu täällä. Hän puhuu avaimesta, avata taivas, auktoriteetti yli taivaan, avata tai sulkea taivaan, näyttää, että mihin tahansa kansakuntaan meneen, hän haluaa avata taivaan identifioiden sanansaattajan, että olemme tulleet tiettyä tarkoitusta varten, valmistamaan kansakunnat Messiaan tulemukseen. Jos katsotte uutisianne, Israelin tapahtumia, ne kertovat hyvin paljon. Tapahtumat Israelissa, ne todella paljastavat paljon, koska näette nyt sen koko skenaarion, se sota, ja koko maailma kääntyy juutalaisia vastaan. Tämä on pieni vilahdus siitä, mitä tulee tapahtumaan ahdistuksen ja suuren ahdistuksen ajassa. Koko tämä sota ja skenaario, sota, joka vaatii sen rauhan liiton Israelin kanssa, rauhan sopimuksen. Näette, miten kaikki muodostuu. Tämä ei ole mitään vitsiä. Näette, kuinka Hezbollah ja Hamas tuolla puolen, Iran on mukana, USA on tuonut lentotukialuksensa lähelle sinne Iranin nyt rantaa. Tämä koko kuvaus ja muodostelma puhuu teille suuremmasta, vakavammasta tilanteesta ja tärkeimpänä, että suuremmasta sodasta, joka vaatii rauhansopimuksen. Seurakunnalle tämä kertoo, että aika on ohi. Teidän täytyy valmistautua erittäin hyvin kaikkivaltian Jumalan valtakuntaan. Tärkeimpänä, Herra on puhunut kanssani liittyen maasta, johon menen. Tämän täytyy olla Intia.
ja sade tulee, sade lankeaa alas. Taivas avautuu pelkästä läsnäolostani. Sitten huudetaan, Jeesuksen sade, Jeesuksen sade, Jeesuksen sade. Minäkin huusin. Kaikki huusivat, Jeesuksen sade. Se oli tosi voimallista aikaa. Herra esittelee palvelijansa, tosi väkevää aikaa. Parantumiskokous, Herra näytti minulle sen Intiassa. Ja tulee olemaan massiivisempi kuin Rio de Janeirossa. Siksi todella kaipasin parantumiskokousta Keniaan, mutta on jo meneillään parantumiskokous. Tämä on nyt 8. päivä. Niin monia parantumisia, rammat ovat kävelleet, sokeat näkevät, kuurot kuulevat ja niin edespäin. Tapahtuu maassa myös. Kiinassa virtsan karkailu tyrehtyi siellä. Kaipasin pitää parantumiskokouksen täällä. Näemme, mitä tapahtuu, kun piispat tulevat huomenna, koska näen. Ehkä sää ei ole suosiollinen tässä hetkessä. Voimme odottaa, että on aurinkoinen kuiva, kirkas kesäpäivä ja pidämme parantumiskokouksen, mutta olen menossa maahan ja Intiaan edessämme. Ja pelkkä läsnäoloni avaa taivaan, Isä Jumala avaa taivaan ja huutavat Jeesuksen sade, minäkin huudan. Siellä sataa. On paljon juhlintaa, joka räjähtää nyt kansakunnille ulkomailla, kuten Intia ja Brasilia. Olette tietoisia, että Kenia on viite, mihin viittaatte aina luokkahuoneenne esimerkkinne. Kun näette esimerkin Keniassa massiivisen herätyksen, kun näette, mitä taivaan avautuminen antaa hengelliselle maisemalle, seurakunnalle. Nyt tiedätte, mitä se tarkoittaa, kun tulen ja käsken taivasta avautumaan ja läsnäolostani. Taivas avautuu. Mitä se tekee herätykselle maassa? Monet sielut, miljoonittain sadonkorjataan Jumalan valtakuntaan. Tämä on voimallista aikaa, tämä on voittovoitotilanne seurakunnalle. He, jotka tottelette, ettekä ole tottelemattomia, te tulette näkemään Jumalan kaikkivaltojen valtakunnan, koska tuo jälkimmäinen kirkkaus tulee valmistamaan seurakunnan. Ei ole mitään toista tarkoitusta tuolle jälkimmäiselle kirkkaudelle. Jälkimmäinen kirkkaus tulee. Joelin kirjoista voit lukea Johannes 2, uusi viini ja niin edespäin. Tuo jälkimmäinen kirkkaus tulee yhtä tarkoitusta varten asettamaan ristin ja veren, Jeesuksen ristin ja veren takaisin seurakuntaan. Ja sitten valmistan hänet, koska tämä on parannuksen tekoa, ja valmistan hänet Jumalan loisteleista valtakuntaa varten, se kirkkaus on Messiasta varten. Mutta huusimme, ja menen tuohon maahan ja Intian edessämme täällä, kun saavumme sinne, niin taivas avautuu yhden käskyn kautta. Jeesuksen sade, he huutavat. Ja monet ihmiset ovat siellä, istuvat siellä ja sataa heidän ylleen. Näen saarnastuoli, missä se on se kokous. Tosi valtava aikaa seurakunnan elämässä. Siunatut ihmiset, Messias on tulossa. Muistakaa, aina eläkää elämänne. Kun hän tulisi minä tahansa sekuntina, minuuttina nyt. Se välittömyys, yhtäkkisyys hänen paluussaan. Muistakaa, että Jumalan kaikkivaltian pilvi on peittänyt minut. Herra on avannut silmänne, olette jopa nauhoittaneet sen. Kaikkivaltias Jumala on puhunut kanssani, kirjoittanut taivaalle tulevasta tuomiosta. Joten muistakaa, aina olkaa kuuliaisia kaikkivaltian Jumalan pilvelle. Tämä on tosi tärkeää, kriittisen tärkeää. Jumala on avoimesti julkisesti identifioinut tämän palvelustyön. En tiedä, mitä sanoa muille seurakunnille, koska totisesti kun Jumalan pilvi tuli, he pystyivät näkemään, että tämä on Jehova, Israelin Jumala, jota palvomme hän on tullut, joten valinta on heidän, mutta voi neuvoa, että aina olkaa kuuliaisia Jumalan pilvelle. Jehova Jumala ei ole vitsi. Älkää pelleilkö ikuisuutenne kanssa. Et katsotaan, mitä tapahtuu ja niin edespäin. Älkää tehkö sellaista, vain valmistautukaa erittäin hyvin.
se on voittotilanne. Olkaa kuuliaisia Jumalan pilvelle ja sitten näette Jumalan loistelijan valtakunnan. Älkää ottako riskejä ja sitten tulette näkemään kaikki valtajan Jumalan valtakunnan. Raamat kävelevät, sokeat näkevät täällä. Parantumiskokous, näen sen tulevan Intiassa, on uskomaton, paljon suurempi kuin Rio de Janeiro. Joten voitte vain kuvitella, elämänpuulehdet, jotka hän antoi minulle, ne kukkivat, kukoistivat keskellä tuota seurakuntaa tosi voimallisesti, vihreinä, terveinä, tuoreina, mehevinä. Se seurakunta on kuin halli. Paljon ihmisiä on siellä ja ulkona saakka. Siellä on kaksi kerrosta. Yritin järjestellä ihmisiä siellä. Ja siellä oli vanhempia lakimiehiä, vanhempia lääkäreitä. He yrittivät sinne mahtua. Se oli täpötäynnä ja tiesin, että saarnastuoli on siellä alakerrassa alhaalla ja kaikki pystyvät näkemään ja se... Meillä on 4 kaupunkia Intiassa. Herra, tuoden hänen palvelijansa sinne, he käskevät. Minun läsnäoloni siellä käskee taivasta avautumaan ja Jumala vastaa. He huutavat Jeesuksen sade ja sade sataa ihmisten ylle, kun he istuvat siellä. Herra, siunatkoon teitä. Messias on tulossa, kiitos.